Jonne! Jonne! Sun on aika lähteä hyppimään. Mitä voikin tehdä tänään päivänä? Me ehkä kuvataan jotain spessua. Onko siis sormet siinä kameran edessä? Ehkä. Ei oo. Nyt äsken oli 2 kertaa. Voi on, tää on maailman paras temppu, kato. Ai! Otatko sä kuvauksen? Auta mua ylös. Nosturi. Mä oisin Kuvaa se. Oota. Mä en tee nyt vielä yhtään temppua. Nyt pääsit. Osaatteko te tuon? Laittakaa kommentteihin. Tai sitten laittakaa video. Eiks niin päin? Joo. Kato tälleen vaan. Jos te ette osaa, niin laitat tutoriaaleja tempusta. Just, jota te ette osaa. Mä osaan Mutta vähän. bäkkejä muuten me ei Mä osata osaan vähän itsekään. niinku kauemmas. Se on helppoa mitä täältä yli. No toikin käy. No, ota. Mä annan sulle säästää. Mutta Väinö, kerropa mihin ne voi lähettää niitä. Niitä videoita tempuista. Tai sitten tehkää joku kanava, laittakaa sinne, sitten lähettäkää meille linkki. Niin voidaan käydä katsomassa. Eiks niin? Tai sit voi lähettää videoita. Niin. Ja Väinö, pitäisikö teillä kanavalle tulla joskus Minecraftia? Ehkä. Skyblockia! Ajattelet kuvata millä? Frapsilla. Koneella tai pandikamilla. Niin, mulla on play. Niin. No. Haluatko taas kuvata? Voinhan mä. Ja mä vedän vielä pari temppua, niin kato. Ota. Haluatko mä otan sulle vähän nyt backkariin? Joo. Se on helppoa, kato. Kun tossa on vähän vaikeampaa suoraan, niin ajattelin saa, että se vedät vielä volttia sinne taaksepäin. Katso tälleen. Tämmönen voltti taaksepäin. Sehän puhutti taaksepäin. Niin kato. Sun pitää vaan vetää tästä olan niin. Joo. Se on tolleen. Haluatko testata vielä kuvauksella? Älä pompi, niin se on helpompaa. Tolleen. Vähän niinku, mutta sä siitä vaan käännyt ja vedät voltin. No. Sanotaanko moikka tubelle? Onhan se siinä. Tykätkää, jos tykkäsitte. Jos ette tykätkää, kommentoikaa myös. Ja jättäkää tykkäys vaikka ette tykännyt. Ja tilatkaa! Kato, hei, Väinö. Tilatkaa! Noin. No, se on molo. Moikka.